Tervetuloa uuden joulukalenteriluvun pariin. Tänään me ollaan Stellan kanssa piilosta laivalla Silja Serenadella. Toisella kilpailijoista on 5 minuuttia aikaa mennä piiloon siitä Serenaden laivan promenadella 7. kerroksessa. 5 minuutin jälkeen toinen kilpailijoista lähtee etsimään piiloutuja promenadelta ja se, kumpi löytää piiloutuneen kilpailijan nopeammin, voittaa. Katsotaan mihin mies piiloo. Mä tulin fashioniin, mä en tiedä yhtään löytääks modelta. Mä en katsoa koko ajan, jos ne tulis tosta. Mä en tiedä yhtään tuleeko. Jos ne on tuo, niin ne näkee mut ihan 100% varmasti. Mä menen tähän näin nyt. Tää on huono meistä tavallaan. Mä en yhtään tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Musta tuntuu, että mun pitäisi vaihtaa piiloon. Mä en viitti ehkä välttämättä. Ne oli oikeesti legit tossa. Perhanaa. Löysit, mut vitsi siis sä näit mut ihan pienesti niinku tosta. Mä näen sut tosta noin. Jos ne on tuo, niin ne näkee mut ihan 100% varmasti. Siellä se menee. Arvaus mihinköhän Stella vois mennä piiloon, niin en kyllä yhtään tiedä. Stellalla on enää minuuttia aikaa. 5 minuuttia meni. Nyt lähdetään etsiä. Taktiikka. Katan jokainen paikka. Vaikka se ei välttämättä ole missään nää sekoissa. Ei ollut siellä. Mennään seuraavaan mestaan. Katan fashion, missä mä olin. Se olisi niin Stellan ratkaisu mennä tohon piiloon, missä mä olin, mut en mä niin itekään tekis. Marimekko liikkeessä, ei näy täälläkään. Siis mä en löydä sitä, että mistä. Mä katsoin lähestulko jokaisen paikan, ei enää missään. Katsotaan vielä nää kaikki tämmöiset mestot läpi. Boom. Ei siellä voi olla, emme ettikään. Mennään kattoo. Löytyy. Tällä kertaa kävi silleen, että Stella voitti. Mun aika oli, tai se aika missä mä löysin Stellan oli 10 minuuttia ja Stella löysi mut 3 minuutissa. Ja mun aika tosiaan oli aika pitkä. Mä siis kävelin siitä ohi siitä kohdasta missä Stella oli, mutta mä en nähnyt sitä siellä kyseisessä kaupassa. Mutta kiitos katsoit videon, toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Muistakaa katsoa seuraavia videoita. Moikka!